Miten puskee vaan? Hei. No vedä siinä sit vähän. Auto tulee saatana. Vedä sinne takka. Vedä tuon parkki. Äkkiä. On rekka. Sammuttaa ton rekki. Valot vaan. Heinonen. Vedä ykkösen vaan, älä pistä kakkosta. On paikalla kanssa. Ei malta olla. Siltikin. Mitäs kohta paikalla? No vedä Vedä paikalla siinä pari minuuttia. Pari minuuttia.